Tervehdys salolaiset, ja jos on Salon ulkopuolelta, niin tervehdys myös teille. Eli Heikki Tamminen, tuolla sairaanhoitopiirin hallituksessa olen, ja täällä sitten Persujen valtuustoryhmän puheenjohtajana. Ja lähinnä tuli tuomaan terveiset tuolta Joonaksen esityksen jälkeen. On hirveitä tulla puhumaan ikäviä asioita, mutta puhun silti. Sieltä hallituksesta sellaisia terveisiä tosiaan, että kuten Hyttinenkin tuossa sanoi, niin yhdellä äänellä sairaanhoitopiirin strategia meni läpi. Valitettavasti hallituksen kokouksen kulku oli se, että kun strategia lyötiin pöytään, niin esimerkiksi Juhani Nummentalo esittelemään erikoissairaanhoidon johtokunnan raporttia, joka oli yksimielisesti tätä Salon sairaalan alasajoa vastaan, niin sitä ei edes hallituksen jäsenille kirjallisesti esitelty, vaan se tuotiin vain suullisesti esille, ja se siitä. Se ei ole minkäännäköistä valmistelua se, eikä varsinkaan hyvän luokan päätöksentekoa. Tässä syyteltiin Turun ulkopuolisia hallituksen jäseniä enemmän tai vähemmän kokonaisuuden hahmottamisen puutteesta, mutta kyllä se niin on, että se kokonaisuuden hahmottaminen puuttuu sieltä sairaanhoitopiirin johdosta, koska käsittääkseni Turku ei ole kokonaisuus, vaan tämä sairaanhoitopiiri ulottuu aina Uudestakaupungista Loimaalle ja tänne Saloon myös. Maailmalla on muutettu jo virheistä oppineena pieniin yksiköihin, niin ei ymmärrä sitä, että pitää mennä pistää käärmettä pyssyyn ja tehdä samat virheet, joita on muun muassa Ruotsissa jo tehty, ja niiden vuoksi pieniin yksiköihin siirrytään takaisin. Säästöt on laskematta, toiminnalliset vaikutukset on arvioimatta. Tämän myöntää sairaanhoitopiirin virkamiesjohto. Tämä suunnitelmastrategia, loistavaa, hyvä. Ottakaa malli tuolta, jos tulee kylmä. Tämä strategia on täysin TYKS ja ennen kaikkea Turku-painotteinen. Tämän suunnitelman myötä niin Uudestakaupungista, Salosta kuin Loimaastakin tulee Turun tämmöisiä hyvin kaukaisia lähiöitä, eikä mitään muuta. Se, että tätä perustellaan jollain turvallisuudella, potilasturvallisuudella, on täyttä puppua. Kukaan ei ole näyttänyt minkäännäköisiä dokumentteja siitä, että Salon sairaala olisi jotenkin epäturvallinen. Päinvastoin, se on Suomen huippua. Salon sairaalassa ollaan tänä vuonna tehty, jos katsotaan tulosta, jos mennään talouteen. Salon sairaala on tähän mennessä tehnyt 500 000 alittanut budjettinsa, eli niin sanotusti voittoa, kun taas Turun yliopistollinen keskussairaala on tähän mennessä tuottanut toistakymmentä miljoonaa tappiota. Niin joudutaanko me, synnyttäjät, vanhukset, kaikki kärsimään siitä, että Turussa on toimimaton sairaala, jonka uusairaalan katosta, jonne muun muassa tämä synnytysosasto menisi, vuotaa vettä, siellä ihmiset oireilee homeiden takia. Sinnekö ne todella halutaan, kun nämä taloudelliset laskelmatkaan ei todellakaan tule toteutumaan. Mulla on näitä epäkohtia täällä 3 A4:sta, mutta eiköhän tässä tärkeimmät tullut. Mä haluan sitä vaan korostaa, että tää on koko maakunnan asia. Kyse ei ole pelkästään, synnytykset on todella tärkeä asia, mutta se strategia vie paljon muutakin. Siinä on kokonaisuudessa pistettävä kovin hanttiin, ja senhän me teemme, eiks vaan? Kiitos.